No nyt tämä seuraava osio on vähän ehkä hankala. Katsotaan kuinka käy. Suuttimet on siinä komias rivis tuossa suutintukis kiinni ja se pitäisi nyt saada tuonne paikallensa niin, että tuolla tuo bensanpaineen säärinkin menisi tuonne koloonsa ja saadaan sinne noin 2 letkua kiinni ja suuttimet tuonne reikiinsä ja sitten vielä toi sähkösysteemi tuosta kiinni noihin suuttimien liittimiin. Joo, katsotaan, jos mä koitan sen askaralla tonne. No niin, siellä alkaa olla kaikki kasattuna, niin päästään kokeilemaan. Siellä on nuo kiskot ja niiden sähköt paikallansa. Pistin tuohon ilmaboksinkin paikallensa, niin ei mene kaikki pöly moottoriin. Niin tuonne oli aika hankala saada nuo letkut ja klemmarit paikallensa, mutta siellä ne on ja katsotaan mitä tää nyt sanoo. No niin, katsotaan minkälaisia räjähdyksiä seuraa. Annetaan pikkasen ton pumpun tehdä ensin töitä ja sitten kokeillaan. No. Vielä ei saatu painetta ihan suuttimille asti. Ja nyt saatiin. Käy. Pientä hakemista oli tuossa ensin tyhjäkäynnissä. Ei nyt välitetä tuosta rallattavasta laturista, kun siellä pikkasen hinkkaa ne jäähdytyssiivekkeet sitten sinne koppaan, mutta ei se meitä haittaa. Sitten kokeillaan vähän, että miten kierroksilla. Mikä sääni se oli? Onko se vaan jotenkin resonointia? No joo, mä sanoisin tuosta nyt niin, että kyllä se parani, mutta ei se vielä täydellinen oo. Edelleen siinä 2,5-3 kierroksen paikkeilla tulee sellainen pieni vapina siihen koneeseen, mutta sanoisin, että se on vähentynyt. Se voi olla, että tuo meikäläisen suutin putsauskonsti ei nyt ollut aivan täydellinen, tai sitten ei välttämättä ole korjauskelpoisiakaan enää noin suuttimet, mistä tietää, mutta se, mikä tuossa mua vähän ihmetytti, kun nostin kierrokset sinne yli 3 tonnin, niin silloin pitää semmoista jännää surinaa tai rätinää tai jotakin siellä. Se vähän niin kuin kuulostaa siltä niin kuin venttiilit osuus mäntihin, mutta ei se oikeasti se ole. Ei se ole niin raju se ääni. Mutta se voisi mun mielestä ehkä olla tuosta ketjusta johtuvaa. Jos se on niin sitten pitää katsoa, että mitä sille saa tehtyä. Siellä on vissiin ainakin se alempi kiristäjä on joku semmonen, minkä pystyisi helposti vaihtamaan tuolta koneen kyljestä nyt pikaisen googlailun perusteella, mutta tietysti jos pitää avata sitten koko toi koppa ja vaihtaa ihan sinne ketjuja ja muuta, niin siinä on sitten jo kovempi homma, mutta en tiedä. Semmoisen muutoksen olin huomaavinani tossa, että kun tyhjäkäynniltä avaa kaasua reippaammin, niin tuntuu niin kuin se reagoisi nyt nopeammin ja mä luulen, että se voisi olla kiinni siitä, että kun vaihdettiin se alipaineen letku sinne bensapaineen säätimelle, koska jos mä nyt yhtään oikein tässä mutuilen, niin olisiko se niin, että siihen säätimille on tehty sen takia se alipaineohjaus, että sillä saadaan sitten äkkiä lisää ruokaa suuttimille. Eli kun alipaine notkahtaa, niin se bensanpaineen säädin siinä kohtaa kiristää sitten kovemmat paineet sinne suutintukille ja sillä saadaan nopeasti lisää ruokaa sitten niille suuttimille. Ehkä näin ainakin kuvittelee, että se voisi toimia. Jotenkin se oli tosiaan, että nyt heti kun hipasee kaasua vähän reippaammin siinä tyhjäkäynniltä, niin se kyllä niin kuin hyökkää kierrokset muista nopeammin ylös mitä aiemmin. Täytyy nyt vähän kuulostella ja tutkia vielä ja katsoa, että mitä ton kanssa tekisi. Pitää pyytää joku vähän kaasuttelemaan autoa vaikka samalla kun itse kuuntelee sitten, että mistä se ääni tulee. Joo,
En tiedä. Tämmöistä tänään, niin palaillaan seuraavissa seikkailussa. Moro!